Annan Skeppar Klubben ja Oulun Sukko Haue. Erittäin viisas pointti, sieltä lähtee heittoon. Ja erittäin vahva avaus. Ihmetelkää, sieltä lähtee nyt purot. Lähtekö? Ja sitä lähtee paljon jonnoa jatkaa! Varmassa aiheessa. Kultaisen harmonikan voittajia. Ja lähtee täysiä! Ja siellä lähtee. Vähän oli tuommoinen laissa näkönä täältä kolmen linjaa. Ei lähtenyt, ei lähtenyt. Jäätävän kova. Ja sieltä lähtee heitto. Hieman valitettavan pois. Lähtee oikea laitaa. Ei ihan lähde. Katsotaan mitä lähtee. Se oli keskelle. Se pitkä keskittyminen. Ja heittää kyllä. Heittää. Ai ai. Hyvä! Ja se lähtee. Heitellyt tästä pyyhtäältä nelikkopoisteja. Mitä lähtee? Ei ole puhdas, ei ole puhdas. Sitten hän täyttää leipää. Ja menikö? Mutta mitä tekee nyt? Eikä ota mitään. Nolla. Mitä sieltä lähti? Aina ollaan kameran tiedossa. Kaskameraa kuvaa selostajia. Täällä on kiihkeä kyykkätaistelu käynnissä ja täällä vaan kuvataan selostajia. Jos keppareilta. Jos mä löydän Saken jos... Tuomas Himmanen. Onko skeppareitten vihdoinkin, toivon sitä, skeppareitten turnaus tämä on. Plussa ykköstä on ne. Erittäin tiukkaa peliä. Nyt lähtee sieltä upeen avaus. Ja mikä tulee? Neli raskettaa sitä ulos. Se oli hyvä. Se oli... Se ei ollut ihan... Ei ollut päähän. Vasempaan laitaan ilmeisesti tähtäisiä heittää sen. Ja sen lähtee peliä auki on! Jes, vaikuttaako Donniin? Taitaa vaikuttaa torniin. Yhteen torniin ja yksi pyykkä ulos. Mitä tekee Yty? Ui, heittää kyllä todella vahvan heilan tuohon. Yty toinen heitto. Todella vahvaa suoritus. Ukko-Pekka kyllä parhaimmillaan pystyy semmoiseen. Voi heittää vaikka kolme semmoista heittoa päätöjä. Mutta...
loistava heitto, upea näyttö. Sieltä lähtee. Ja linja pois. He meinasin ottaa meikin kyykenkin mukaan sen vaan. Ei ihan onnistunut, siinä oli kyykkään tähtäyksen alla. Ja se lähtee todella varman näköinen heitto. Ja siitä lähtee! Lopulta on hyvä! Sieltä lähtee lakaisu, ei lähde kuin yksi kyykkä. Sieltä lähtee tuttu taakse veto. Ja Hauki tulee, Haukihan sieltä tulee. Sanovalonsa kanssa ja Yty heittää. Ja heittää varmasti pois. Yty ei. Hauki tulee. Miinus kakkosen. Ei lähde. Ja siitä lähtee.